numero näkyviin eteen. Se on vähän siellä sivussa, jos viittit siirtää sen. Ei ole mitään kiirettä, ihan rauhassa. Jos haluat tehdä ton siirron tuolla ulkonakin, niin se käy ihan hyvin myös siellä. Ihan miten tahansa. Jari asento! Edestä. Hyvä! Hyvä Tommi, hyvältä näyttää! Hyvä Jari! Hymyile! Hymyä! Käännös oikeaan. Muista hymyillä! Hyvä! Hymyile! Takanyrkki! Jari! Käännös oikeaan. Hymyä Jari! Takanyrkki! Hyvä! Ja numero 78 ja 82 vaihtakaa keskenään paikkoja. Jari asento! Hymyä Jari! Hymyä Jari! Käännös Hyvä oikeaan. Jari!